Moi, minä olen Iina ja tämä on min lanka- ja neuleaiheinen ja ehkä välillä muitakin käsitöitä käsittelemme täällä YouTube-kanavalla. Hello! Öö, en, en tiedä milloin olen viimeksi kuvannut edes videon, aivan tosi kauan sitten. Mutta hauskaa, jos olet eksynyt vielä tänne tämän pariin. Ajattelin nyt kuvata uudestaan. Ei mitään sen ihmeellisempiä asioita ole siellä taustalla, kunhan nyt vaan tylsiä aikuisen elämän asioita. Ei, ei niistä sen enempää, koska ne on tylsiä. Menemme asiaan. Otamme kahvia. Öö, minä ajattelin ihan perinteisesti vähän puhua min neuleista ylläri. Vau vau, tosi yllättävää. Öö, mitä mulla on päällä? Mitä me on tehnyt viime aikoina? Pari kivaa juttua ja sitten mitä mulla on tällä hetkellä työn alla. Mulla on päällä Ghost Whisperer, eli tämmönen mohair huipakepaita. Mallin nimi on siis Ghost Whisperer ja suunnittelija on Park Williams, joka löytyy Ravelrystä ja Instagramista, ainakin nimellä Park and Knit. Ja tää on hänen suunnittelema tämmönen mohair, nousee vähän. Näet, tämmöinen lirpake, huitula asia. Tää on neulottu tuosta Sandnes Garnin Tynn Silk Mohair. Eli piti oikein miettiä, että onko se nimi. On Tynn Silk Mohair. Eli semmoinen ohut mohairlanka ja se on tässä ihan silleen yksinkertaisena. Tässä alkuperäisessä ohjeessa on semmoiset vähän niin kuin puhvihihat tai semmoiset ilmapallohihat tai semmoiset, että niissä on paljon tätä kangasta tässä, mutta sitten öö, ne kavennetaan tänne. Sitten tulee semmoinen pussimainen. Yksi minun suosikki neulekanavista on tämmöinen brittiläinen Cat Weaver. Ja hän oli tehnyt tämän saman paidan, mutta sillä lailla, että hän oli modannut nämä hihat tällaisiksi. Että niitä ei kavennettu, vaan ne jätettiin tällä lailla. Ne on tämmöiset oikein isot ja liehuvat. Ja täällä on siis tää on muuten ohjeen mukaan tehty, mutta sitten ihan täällä lopussa viimeisillä kerroksilla tein vielä lisäyksiä, että tää niinku levenee vielä reippaasti. Ihan täällä lopussa. Ja sitten tää on ihan vaan peruspäättelyllä tehty. Mutta sitten täällä on iCord-päättely täällä vääntiellä. Ja sitten toinen modaus, minkä tein, niin oli tää helma. Eli tein sinnekin tämmöisen vähän niin kuin röyhelöhelman. Eli siinä missä alkuperäinen ohje on vaan suora helma, niin tein tänne tämmöisen, että poimin tästä silmukat ja sitten lisäilin silmukoita ja täälläkin oli jo iCord-reunukset. Sitä ehkä näkyy parhaiten. Tää on tämmönen oikein kevyt ja ilmava. Ja pidän siitä oikein kovasti. Tää on mielestäni kiva, kun tän voi yhdistää just vaikka mekon päälle tai sitten tälleen mulla on täällä toppi alla. Tai sit pystyy just yhdistelemään riippuen, että mitä pukee tänne alle, niin tää on hyvä tämmönen kerrostusvaate ja sopii tälleen kesälläkin käytettäväksi, vaikka on periaatteessa villaa, mutta sopii kesälläkin käytettäväksi, koska tää
helposti tuulettuva. Multa on muutama kysynyt, että eikö tää ole niinku kutittava. Ja no, minun mielestä ei. Mulla on jotenkin aika semmonen, ne on aika harvat, mitkä niinku kuidut tai langat kutittaa. Et mä jopa tykkään semmosesta vähän niinku rouheammasta tai semmosesta. Et ei tarvi aina olla semmonen joku pehmeä merino, vaan tykkään ihan esimerkiksi suomivillaa ja tämmöstä niinku rouheampaakin kuitua käyttää ihan ihoa vasten. Ja se ei musta tunnu pahalle. Mutta toki tiedän, että tämä muhail on monelle varmaan semmoinen, että ei pysty käyttämään, mutta minä onneksi pystyn. Ja käytän tätä oikein mieluusti. Olen tätä paljon käyttänytkin sen jälkeen, kun se tässä kesällä valmistui. Toinen valmistunut työ on täällä. Sukat. Ne on ihan tämmöiset perussukat minulle itselleni. Mutta se, mikä näistä tekee erityisen, niin on, että olen itse värjännyt tämän langan. Eli meillä oli tuossa keväällä semmoinen Discord-neulojien mökkiviikonloppu tai tämmöinen mökkileiri, joka oli kaikin puolin aivan ihana. Se oli ihan tämän vuoden huippuhetkiä. Mutta siellä kaiken muun ohessa värjättiin lankaa happoväreillä ja mä värjäsin tämmöiset. Näistä tuli mun mielestä aika hienot. Eli tää on siis se oli Region semmoista just käsivärjäykseen tarkoitettua fingerin vahvusta sukkalankaa. Niin mulla oli sitä yksi vyyhti ja sitten siellä oli kaikenlaisia eri niitä happovärejä. Ja niistä sai sit valita, että minkälaista lähtee värjäämään. Ja minä halusin jotain vihreää. Ja siellä oli 2 eri vihreän sävyä. Ne oli muistaakseni tämmönen tummempi oli spruce. Ja sitten oli tämmönen kirkkaan vihreä, mikä oli emerald. Ellei nyt ihan väärin muista. Siitä tuli aika kivan näköinen vyyhti. Ja silleen aika tyytyväinen tähän, että miten tämä neuloutui, koska en nyt todellakaan ole mikään värjäyksen asiantuntija hyvin kaukana semmoisesta. Ja aika silleen pistin niitä värejä aika jotenkin mielivaltaisesti vaan silleen, tonne vähän tota ja tonne vähän tota. Ja no vois laittaa tonne vähän tota. Ei mulla ole mitään hajua, että miltä se lopputulos tulee näyttämään. Mielestäni tämä on aika hyvä. Jotenkin tämmönen yllättävän tasainen. Tai mä jotenkin olin varautunut siihen, että tämä neuloutuu silleen, että täällä tulee jotain semmosia epämääräisiä läiskiä tai että jos tänne on jätin tänne tarkoituksella tämmöisiä vaaleampia kohtia. Että siellä on melkein näkyy joissain kohtia ihan langan alkuperäistä väriä, valkoista. Niin mä vähän mietin, että miten se toimii, että jääkö siinä jotain semmoisia kauheita läiskiä. Mutta ei sinne jäänyt. Näistä tulee aika hyvät. Joten tässä on nyt mulle ekat oma värjäämät sukat. Ja nämä mun upeilla blokkereilla, jotka on siis tämmöiset Prisman muutaman euron leikkuulaudasta leikattu. Säästin ja tein itse. Sitten toinen työ. No, on se keskeneräinen työ. Pienikin keskeneräinen työ on täällä. Monena palaa. Nyt kun täältä poimin näitä yksittäisiä paloja, niin
ei ole ehkä kauhean vaikea arvata, mitä mulla on täällä tulossa, jos... Tai musta tuntuu, että näitä on... Hei, onpa muuten hienot nämä langat. Wow. Tämän työn saattanut muutamalla muullakin kanavalla näkyä. Ainakin tuolla Hipotuksella on ollut monta vuotta tää työn alla ja se on aina musta yhtä ihana. Ja samoin tuolla Villatiikerillä on ainakin taitaa olla useampikin. Ja vaikka kuinka monella muulla. Eli täältä on hitaasti, mutta varmasti tulossa toi Coziest Memories peitto. Ja mulla on tuolla ihan älyttömästi kaikkia suurimmaksi osin 7 veljestä jämiä ja muita semmosia Orsted Aran vahvuisia. Kyllä täällä saattaa olla mikä on joku DKkin. Se nyt ei ole ehkä tämmöisessä tilkkupeitossa niin tarkkaa, että onko se just kohdillaan, että tulee vähän tämmöisiä hassuja. Tämmönen tilkkupeitto, jonka teen jämistä. Ja se on se alkuperäinen, tai useimmat näistä Coziest Memories peitoista, mitä me on nähnyt, niin on just silleen, että hyvinkin niinku, tai no, niissä on ideana se, että käytetään jämiä. Niin kun käytetään jämiä, niin siitä tulee hyvin semmoinen värikäs ja tilkkutyön näköinen. Ja se vähän niinku, tai se niinku kuuluu siihen. Ja me kauan aikaa mietin, että mä haluaisin tehdä semmoisen, mutta sitten mä vähän jotenkin kriiseilin, että tuleeko siitä ihan hirveä. Tai siis kaikki semmoiset tosi värikkäät peitot, mitä me on nähnyt, niin mun mielestä ne on ihania, ne on tosi kauniita. Niissä on semmoinen viehätys siinä, että se seuraava pala on vaan tehty sillä langalla suurin piirtein, mikä sattuu käteen ensimmäisenä osumaan. Ja ne on ihan semmoisia taideteoksia. Mutta sitten jotenkin mietin, että osaanko me sitten jotenkin laittaa sitä esille tai pitää sitä. Vaikka haluaisinkin enemmän värejä tänne meidän kotiin, niin kuin nyt jotenkin tuntuu, että täällä näyttää hirveän harmaalle. Mutta sitten näin Instagramissa. En vaan kuollaksenikaan muista enää, että kenen se oli. Mutta näin semmoisen kuvan, missä joku oli tehnyt tämän Coziest Memories peiton sillä lailla, että ne oli niin värikoodattu. Ne vähän tähän tyyliin. Että siellä oli niin kuin ryhmitelty niitä värejä. Että oli punaisia vierekkäin ja sinisiä ja vihreitä ja niin edelleen. Sitten mä ajattelin, että joo, tommonen. Ja päädyin nyt siihen, että mä teen tämmöisiä 3x3 väriblokkeja. Ja mulla on vähän suunnitelmissa, että nämä voisi yhdistää esimerkiksi jollain semmoisella neutraalilla tyyli, joku valkoinen. Mä en tiedä, onko se valkoinen vai musta tai harmaa. Sillä, että näihin tekee sitten reunat ja yhdistää ne blokit toisiinsa. Mutta sen takia tää on tälleen monessa osassa. Mulla on tää yksi 3x3 blokki nyt valmis. Tässä on tämmösiä punaisen sävyjä. Sitten täällä on vihreä aloitettu. Tässä just hyvin näkee. Nämä on niinku olevinaan saman vahvusta ja saman paksusta lankaa. Ja ihan täsmälleen samoilla puikoilla teen 4 puikoilla näitä paloja. Mutta silti niinku, näissä on ihan valtava kokoero. Tää on jotenkin paljon löysempää. En tiedä missä hirveässä stressitilassa mä oon sit neulonut tän tummemman vihreän, kun tää on tämmönen... En tiedä kuinka hyvin se näkyy tässä videolla, mutta mun mielestä tää on jotenkin ihan hirveän paljon pienempi. Ja tää on jotenkin paljon tiheämpää. Ei se nyt ole ehkä ihan niin vaarallista. Ja sitten kun näitä yhdistelee näitä paloja, niin kyllä siitä toivon mukaan asettuu. Tai sitten jos ei, niin sitten ei. Täällä on vihreää. Ja sitten mulla on täällä
yksi sininen pala ja yksi ruskea pala, joka on muuten aivan tosi vino. Eli mä oon kerännyt kaikki jämiä. Mulla on semmonen yksi iso pussi, jossa on vaan kaiken maailman suunnilleen tämän vahvuisia jämiä. Ja mä aloitin siis tän tästä punaisesta palasta ja jotenkin poimin sieltä semmosia vaaleanpunaisia ja punaisia. Että no teen tämmöisen yhden blogin kerrallaan. Mutta sitten mä totesin, että on paljon hauskempaa vaan silleen sokkona ottaa sieltä joku ja sitten tehdä se. Niin nyt mä oon tälleen aloitellut, että sitten tähän voi jatkaa sinisellä ja tähän voi jatkaa ruskealla. Että tämmönen niinku ikuisuusprojekti. Tää on aika kiva. Ja sitten etenkin kun nämä on, että siinä alkuperäisessä ohjeessa on muistaakseni käytetty fingering-vahvuuslankaa, niin on vaan, tässä on muistaakseni, tässä on 13 silmukkaa aina per sivu. Et näähän tulee sit ihan tosi nopeasti, että mulla menee joku 10 minuuttia, no en tiedä, 10-15 minuuttia yhteen palaan. Tää on kyllä silleen nopeaa. Sitten aina välillä on silleen, vois ne olla pari palaa. Niin katsotaan, niin me on 7 vuoden päästä silleen, puolikas peitto on tehty. Mutta ei se mitään. Tällä ei ole kiire. Tätä on kiva tehdä. Ja mulla on suuret odotukset tälle. Tästä tulee hieno. Seuraava työ, keskeneräinen, joka on ollut nyt aika tiiviisti työn alla, että aika silleen yksinomaan vain sitä olen tehnyt. Se on upea. Täältä se tulee. Oh, katsokaa. Hän on aivan upea. Tää on Simple Stripes-paita, Suvi Simolan suunnittelema. Eli muodoltaan hyvin yksinkertainen perusraglan hihainen villapaita. Mutta tämähän on siis tää on aivan naurettavan värinen. Ja se on upea. Ja tää on, ostin viime vuonna itselleni ensimmäistä kertaa lankajoulukalenterin. Ja se oli semmonen, kun mä näin tän Instagramissa, että tämmönen on tulossa, niin mä olin vaan, haluan, pakko saada, aivan ihana. Ja mä oon ihan super onnellinen, että mä ostin sen. Eli Wool Me Once Fibersin joulukalenteri, jossa oli siis 24 minivyyhtiä merino-sukkalankaa muistaakseni. Joo, merino sok. Ja se oli nimeltään se joulukalenteri 80s Mixtape. Eli jokainen näistä vyyhdeistä oli värjätty jonkun kasarihitin inspiroimana. Täältä löytyy, mitähän täältä nyt sitten. Täällä on esimerkiksi Thriller, on tää punainen ja täällä on Should I Stay or Should I Go ja Eye of the Tiger ynnä muuta. Ja tää on aivan superihana. Mä neuloin siis niistä langoista silleen, että annoin puolisolle eka. Hän sai niinku etuajo-oikeuden tähän, että hän sai valita ensin semmoiset langat, mistä hän halusi itselleen sukat. Ja sitten neuloin niistä siihen, tai hän valitsi itselleen 6 vyyhtiä. Ja sitten kaikista lopuista
Ja tein itselleni paidan. Ja sitten tää jotenkin, me vielä siinä niin kun me ostin tämän joulukalenterin, me mietin, että no, et onko nämä nyt yhtään min värejä, koska me tykkään jotenkin tämmöisistä murretuista sävyistä ja maanläheisistä. Ja tää on hyvin kaukana semmosista. Tää ei ole niin nähnytkään mitään murrettuja. Täällä on tämmönen neonpinkki, joka ei edes näytä nyt ihan niin neonpinkiltä, mutta se on siis oikeasti semmoinen, että illalla, kun on hämärää ja menee ulos tätä, niin tää oikeasti sille hohtaa. Ja mä jotenkin mietin, että osaanko mä nyt käyttää tämmöisiä värejä, mutta sitten ajattelin, että kyllä, että nyt niinku mä haluan jotain tämmöistä ekstraa. Sitten mä ajattelen, että no, että kyllähän sit voi tehdä just vaikka sukkia. Et mullakin niinku sukissa voi olla mitä vaan sävyjä. Ja mä olin silleen suunnitellut, että okei, joo, hienot sukat tulee. Ja sitten voi laittaa vaikka kontrastiväriksi jonkun kirkkaan, jonkun valkoisen tai harmaan kanssa. Ja sitten kun ne oli kaikki tässä niinku esillä, niin sitten mä olin silleen, paita, aivan hullu paita on pakko tehdä. Ja sitten me tein. Ja tää on aika niinku loppusuoralla, että tässä on vartalo-osa on valmis ja toinen ihan on valmis. Ja toinenkin on oikein hyvällä mallilla. Ei, siis se ilo, minkä me on saanut tästä, kun me on neulonut tätä, joka kerta kun tulee uusi raita, niin sitten mä oon sellainen, oh, tääkin on niin hieno. Ja mä vaan silleen yksikseni hihitellyt tälle, koska tää on musta jotenkin niin hieno. Ja taitaa itse asiassa olla ensimmäinen, joo, eka fingering vahvuisesta langasta tehty ihan tämmönen kunnon pitkähihainen paita. No toki helmahan tässä nyt on aika lyhyt, koska tykkään käyttää semmosia kropattuja paitoja. Pitkät hihat on. Ja siis tää on jotenkin mennyt tosi nopeasti. Tässä on aina 10 kerroksen levyiset nämä raidat. Levyiset, korkuiset. 10 kerroksen raidat. Ja ne menee ihan tosi nopeasti. Ja sitten on aina silleen, koska voi aloittaa uuden värin. Ja pakko näyttää myös tää, kun ihmisillä on projektipusseja ja ne on semmosia, ne on tosi hienoja ja ihmiset ompelee itse kaikkia niin kuin aivan superkauniita ja ihania projektipusseja. Ja sitten, sitten on minä. Minulla on projekti Missä X-laatikko. Tuleekohan tää täältä kaikki, tuolla on nyt yksi. Tuleekohan ne täältä kaikki alas? Varmaan. Et jos näin kilisee ja kolisee, niin sori. Mut katsokaa. Okei, älkää katsoko. Hetki. No yritettäis nyt sit näyttää. Se on projektilaatikko. Se on hieno. Se on käytännöllinen. Ja paidasta tulee aivan upea. Vaikka itse sanonkin. Mutta tosin siis kaikki kiitos siitä, että siitä paidasta tulee noin upea, niin kuuluu tietenkin Woolmi Once Fibersin Lauralle. Aivan sikahienot sävyt. Semmoisia minä nyt olen tehnyt tässä viime aikoin. Ja haluaisin hirveästi jatkaa videoiden tekemistä taas vähän, vähän aktiivisemmin. Ja minä olen tätäkin video miettinyt jo tosi kauan ja sitten olen vaan saanut aikaiseksi. Ja itse asiassa keväällä kuvasin jo yhden videon, mutta sitten sen editointi ja kaikki jäi vähän puolitiehen. Ja siis mä ajattelin vaan, että no nyt siitä on jo niin kauan, että ei sitä viitti tehdä enää valmiiksi, kun on 5 kuukautta vanhaa asiaa. Neulomisien lisäksi me on innostunut kehräämisestä.
värttinäkehräämisestä. Sekin tapahtui itse asiassa tällä samaisella Neulosi Discord-leirillä, missä oli tämä lankojen värjäys. Niin siellä myöskin kokeilin ekaa kertaa värttinäkehräystä ja jäin siihen aivan heti koukkuun, musta se oli ihanaa. Ja sittenhän siinä kävi silleen, että siltä samaiselta viikonlopulta tulin kotiin uuden värttinän ja kehrokuitujen kanssa ja mä ostelin vähän lisää sitä kuitua. Et, et se oli niinku silleen suoraan asiaan. Oli pakko heti saada oma värttinä ja onneksi siellä oli ihanalla mailla yksi ylimääräinen värttinä, jonka hän mulle sitten myi. Voisin ehkä tehdä ihan kokonaan oman videon näihin kehräysjuttuihin liittyen, että on siis aivan todella aloittelija. Mutta musta se voisi olla aika hauskaa silleen dokumentoida näitä ihan alkukehräyksiä ja vähän puhua siitä. Niin mikäli kiinnostaa, niin kerro kommenteissa. Ja sit kun kukaan ei kommentoi, että kiinnostaa, niin sitten teen sen video silti. Tarkoitus olisi tehdä tämmöisiä ihan perusneuleaiheisia videoita, mutta sitten mulla on tuolla myös muutamia suunnitelmia. Kaikkia semmosia kaikkea oheisjuttua. Ja pientä näpräämistä. Tuntuu aivan tosi vaivalloiselta istua tässä ja puhua tälle kameralle, mutta ei se mitään. Kyllä se siitä. Kiitos, kun katsoitte videon. Kommentoi jotakin kivaa.